Okei. Toi on vitusti Phoenix Kesse. Tuo mulla kuuluu Jereen kautta no. On kolmas mulla. Ei. Oli kakkonen ongelma silloin kun kaksi randomia. Ja meillä on kaksi randomia, joten GG. Mulla on ongelma tän kanssa. Insane wannabe. Kootas. Mä maailmaa sanoo. Se on pelannut tätä peliä. 30 minuuttia. Profiles private. Entäs toi Jocks Jake skilla? No ei Jere, minunkin nimi on Ethanol Man Capsilla, että. Anol Man. Ethanol Man. Ai vittu, se oli äänetön avikko. Ethanol Man. Okei, mun freimit taas lentää tuulen mukana. Seiniä. Mä tunkoisiko mulla toi Temmon striimi tästä toisella näytöllä? Se välillä tökkii. Minussa on ongelma. Jokin virhe. Peräsuolessa. Avikoissa. Ei vaan! Ei! Saatana, kun se tulee avikasta. Koko tulee avikasta. Jollain ruma M4. M4. Onko sä edes yksi tappu vuoromapissa, miten ois? Kiitos. Jere. Toinen vielä siitä. Kaks puukko tappo. Mun M4 vittu. Kaks puukko tappo. Nois. Peliä niin ehkä hiituisen kokemalla. Oho. Jere, menkää työn pojun kappeen. Katso mihin tää yksi lähtee tästä. Se lähtee B:lle. Me voi mennä randomikaa B:lle. No, mä katson longi. Keskelle tuli jonkin savu. Ja mun freimit putos taas, vittu. Longille tuli diikkoi. Pommista ei vielä visuaali. Ainona alla. Jep. Okei, nyt on pommista visuaali. Miten helvetissä? No, vittu kun ei osu. Tiedä, yksi sinne saitaa ylhää varoista. No mä tiedän, mutta vittu kun toi on vähän vaarallinen. Toi yksi tossa on, joka ampuu mua. Tää on yleensä Tero voittaa kyllä ekaa. Tää on enemmän kyllä Tero mappi. Miks sä osit Z-sata? Miks säkin osit Z-sata? Z-sata on ainut oikee pistoli. Flashii tuli longille. Alo. Ei taho kuolla, ammuin päähän 3. Ei freimit nytte! Just kun tulee kaksi vihollista eteen, niin 12 freimiä. Ei sä oot pakko panna niin pahasti. No tietysti se varmaan johtuu siitä, koska tota toi sun striimi auki. No laita se pois. Joo. No. Pysytään kuvauksessa, kun sä... Noo. Miks minä ostin se Jetax? Maksa mulle itsensä takasin. Voitettiin pissalla roundilla. Niillä on eko. Lego. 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 Let's go. It's a me, Mario. Voisi ostaa P90 kans. No.
Meillä se olla mulkko sana aivon, mutta enkä oo ollut kysyntä. Tulee B. Nyt lähtee P90 rönnäkkö. Ketä? Wannabe hoita. No ei hoitanutkaan, joo. Paljon mä teen lämääs, niin kimeen 34. Yhteen osuin. Mä menen ylös. Nyt paju äkkiä. Missä omat on? Paju yks autona, katso autolista. Poisi oikealla! Nää, dang weed. Tätä mä tarkoitan, että ne on ihan vitun ruostissa. Siksi me äsken lämmiteltiin. Miskä ne läkää kitte? Jula oli. Mulla kai vissi kyllä olla kitte tähän puolelle. Onko se oma hoita? Mä oisin ottanut, sit tulee hieno 5K sillä P90 taas, vittu, niin tota... Vittu... Ei ollukko ihan vittu, ammu vaan yhteen asuista, niin kaikki ampuu, mutta... Ura loppui lyhyen. Tulee avikka, no niin, siellä on. Onks se avikka? No on. Niin ne muuta käytä, kun melkein avikka. Flashi tuli longille. Alas meni. Älä haasta. Älä vaan haasta. Voi vittu. Joo, vittuna jotain jees. Vittu. Longilla selvä. Joo, on jo al. Aika hyvin arpa smokesta pää. Jere, shortu tulee päälle. Mä tiedän, tossa on yksi. Ai se nyt vittu. Mä ammuin ohi. Lel. Se on strats! Älä kyseenalaista se stratse. Se et voi jo tosi paskaan paikkaan tossa äsken. Mä kuolin siellä, kun mä pikkasunkin kurkistin ne. Joku älä kurkista. Jos sä tiedät niillä avikka, niin älä... No vaikea olla kurkistamas, muuten ne tulee päälle. Onks meillä eko? Näköjään. Ei näköjään. Mut tota, jos tulee päälle, se on sulle parempi. Se on... No niin, mut jos mulla on kahdestaan, niin vaikea puolustaa. No ihan hyvinhän se puolus meni, mie pidi shorti. Niin, mun hävitti silti tuo round. Longi kusi. Siellä on taas joku... Tahta tähtä jäädä. Älä vaan kurkista. Niin kurkista. Jos tulee päälle, niin... Mä teen. Onks se niitten spawnin kautta sinne suoralle? No avikka siellä. Mä yritän, jos mä pääsen selkeen. No vittu, täällä on jo oma. Saatana säikei. 57 tehty. Saitila. Tässä on avikka tuittamassa tänne näin. Ei oo kattomas sinne enää. Perkele! Mene! Nice! Me en oo ymmärrä, miksi hoit umpista pois, mutta no. 1 HP, lel. Mä oon ollut, siellä oli vielä joku hengis. Kaveri ampuu vain syrjää päälle. No niin. No, sain vähän doshia tossa. Paljon sä sait sieltä? 1500. Vissiin jotain sinne. AK. Voisit sä ottaa AK? Kaveri. Se oli kaveri AK. Okei. Missä mulla umppa on mulla? Voi paska. En oo enää. Tuleeks nyt B:lle? Vittu. Nyt on 3, mennään. No one knows what it's like to be the bad man. Shot the ball. Behind the blue eyes.
Flänkätä se, no se kuoli. Kikasta ei mitään haju. Wahaha, ammuin ohi vielä tosta. Oo, oh, täällä on AK Redline tällä yhdellä viholla. Perkele. Se on muuten arvokas, se on oikeesti arvokas. Tää näyttää olevan vielä hyvässä kunnossakin. Se on niitten bassas. Niitten spawnit. Haku joo. Miksi jos olis mä antais sen tota, säästää ammuttais sitten? Vitut. Niin, missä se on täällä? Se oli täällä. Vittu, vittu. He's gone. No, no nyt se on ainakin gone, että kuoli. Hei, eka round vissiin kummin kuollu. Oli joo. Now he's. Tuplove unohtu. Grab your gear and let's go. Olisin kokeillut mun Amazing Strats taas, jos ne tulee suoralta. Mun pitää väkkiä päästä tonne ihme mestaan. No, mitäs vittua ne tekee? Tuleeko ne muut kuin sitä vai mistä menee? Kops! Okei, ne on B. Ne menee kiinni. Ai vittu, ne lahvi. Meikkuna. Ai vittu, se tuolla. Vika on siellä. Poju päälle vaan, poju päälle. Niitä oli kaksi, Jere! Mitä vittua, kaksi? Yksi on siinä. Vittu, Jere! Toi oma sanoi, että AVP long. Mä olin sellaan, että okei, niinku, what? Kato vaan laski, että siinä niinku yksi oli jo tapettu. Sieltä tuota kaksi. Ei voi, että mitä vittu. Ite kesällä sit mun olis, ei ois pitänyt puhumaan. Okei, täällä no. Miten nyt pääs noin nopeesti? Normisti kun mä oon juossu, niin ei kukaan päässy tohon asti ennen kuin mä oon tuolla. No jo suoralla kaikki. Inseni tulee selkeä. Sa. Se meni vituiksi. Mistä me omaa? Pommeja nähty saattaa yrittää. Se ei meni ihan putkeen. Se on akkurasi 44%, Temmo. Pam, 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 toi kotikallo. Eko, no vittu, mulla oli 6 000 raha. Aika kovaa settiä tulee kaverit. Meidän juoksi ase kädessä vai? Juoksin puukko kädessä. Rush me! No hyvä, tässä vaiheessa on sanonut. Mä oon jo B:llä. No vittu! Miten? Jos on kaksi kuti, A:lla on kaksi mutkaa menee. Miten vittua? Mä osun tohon niin vitusti enemmän. Me mutkaa tiedä. No. Tuku. What the fucking glory. Tässä on joku. Longille tulee pomppu. Vittu, se on toinen mutkassa. Saatana.
Solndas. What? Mäkin tapoin yhden. Mie kuoli. Nyt se on paskas paikka. Mä en tiedä, että smoke pelastaa pelastas. Tuo... Pommi kerkee räjähtää. Kuolee vielä tähän räjähdykseen. Ovella flash. Nyt, pam! Mistä? Mitä tää insane pyörii tässä? Quit. Tää on, joo, insane. Joo, midis ammutaan avikoitten kaa vittu. Vai ne ampuu? No hei. Miks siellä on 3 B:llä? No täällä yksin B:lläkin. Nyt olen 2. Yläpimeeseen tuli... No, voi. Niillä on botti! Nice. Jukio DX, tuu mukaan, peliin mukaan. Teemu ampuu aukilla leukaan. Mulla on oikeus tähän. Meillä on pommi. Hyvä, että meillä on pommi. Se ei ole Teemu vittu 2 jätkää siinä sun vasemmalla. Se toinen vielä, avikan kanssa. Noin, nice. Ihan puhas proohedu. Ihan puhkis. Tän prioshedu, hehehe. Mulla on mennyt tää matse onkin päin vittua, mutta... Aika tasainen. 5-5 koko ajan. Kohan toi yks niiltä ei tuu takasin, kaikki ok. Reilu kerrasta päivää, Eri. Mm. Jai! Vaikka me hyppäsimme silti sain vittu kalloa osun. Basic day at CSGO. CSGO. Okei, okay, one down. Two down. Ai vittu. Temmo down. Missä yks? Tuleeko mutka? Tulee. Ei vittu, se tuli takaisin yks. Ollaan vahassa, on vittu. Vittu, se on just... Tuli näkyviin, saatana. Aaaa! Mä sain sen! Ai vittu, se on toi. Vika on mun tässä. Mä kuulen askeleita tosta noin. Kuumotti vähän tossa. Tuli kyllä pulla se hedu sinne. Se ei oo mitään parempaa fiilistä, kun tietää silloin, kun se tippuu. Mm. Te puhutte asetuksia, peli näyttää ihan samalta. Frameit nousi aivan saatanasti. Mulla on jotain 80 koko ajan. Välillä putoaa 20 tai 30. Mulla on koko ajan 140. Okei, musta tuntuu, että vielä tapahtuu. Midisona pommi. Tuolla näkyy össi. Midison pommi. Oh, mä porasin smokin läpi uspilla pää. Ei poran smokin läpi, mutta ammuin smokin läpi päähän jotain uspilla. B:n ovilla on pommi. Pelastitte mun hengen. Otan AK:n. Mä en ota AK:n, mä... vittu. Slippery bastard. Mulla on nyt ihan tasaisen peli. Mä siis noille, jotka menee B:lle, että on... Jäljet yksi autos, niin patto. Fuck it. Mä heitän tohon noin smoke. Laitan Rocking Freakista tuon
apusivetekstit. Miks? Oli ilkeä. Okei, musta tuntuu, että tulee tänne. Eikä hän tunnu, kun näyttää siltä, että ne tulee tänne. Wooo, siellä on 6 jätkää! Mitä? Sieltä tulee kaikki semmoset suoralta. Oh, oh, kaikki longilta. Ping! Water flashman. Ne tulette kahdestaan. Miksi sä aina menet hakemaan? Sitä en ymmärrä. Häh? Ymmärrä, miksi sä aina lähet hakemaan sinne? Mä istuin siinä meidän baseissä. Kuka sinne meni sen longin päähän? Toi vitun insane. Tai mä istuin siinä plantilla ampumassa, mutta... Ei niissä tuu selkää varmaan, mä uskoisin, kun se on pommi vittu planitten. Kohta olet rätselästä. Dieser Dankhill Musraus. Jahtaa sua by the way. Jää, käännyt vaan nyt siihen ja ammat siihen. Kato sinne shortlet, kato shortlet, kato shortlet, kato shortlet. No, tähtäisi alaspäin, tähtäisi ylöspäin sieltä, niin tulee. Nenne bot ist besser. Sanoinko se, että botti on parempi kuin poju? Vähän uskoisin näin, että sano. Besser, kuka vitu on besser? Se puhuu saksaa. Niin, deutsche bitte. Niin, mutta mikä toi besser on? Varmaan parempi, better. Uskoisin, että se on vähän niinku sama. Deutsche bitte. Näin Deutsche pitää. Ihan sama. Longi, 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 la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 . Shortilla selvis. Fucking game. Se on tosi low short, jätkä. Näköjään. Longi tulee päälle, Jerkko. Ah! Huomotus. Ai, just oli saamassa tähtäimisen kohdalla, mutta ei. Voi juoda ihan liiku samaan aikaan kuin ammat, sä tosun mihinkään siltä. Mistä vittu minun ammutaan koko vitun ajan? Tää insane täällä. Vittu me on osunut. Mä sais defuuttuu sen. Ei toi voi defuu sit toi ammut. Oipas. Miten niin? Tän takia. Katotaan joku stampaa. Mitä väliä? Siinä oli suora este siinä. Se olisi tarvinnut 3 luotia tai yhden suoraan päähän. No risti sijaa. Mutta jos olisi hampunut, se olisi pystynyt helposti hampunut päähän. Eikä ois. Miten niin ei ole? Siinä no, se, on jos este olisi... siinä. Siis katsot... Niin, mutta se olisi kumminkin voinut tappaa sen, vaikka jos olisi hampunut. Jos se olisi osannut. No niin. Osannut. Niin, no siinä olisi sellainen riski. Niin reported. Tässä pelissä kannattaa ehkä ottaa niitä riskejä välillä. No, niin, mutta en nyt tiedä minkälaisia riskejä. Vittu kun ampuu tarkasti. Shortissa slow. Shortissa 2 tosi low. Slow. Ai vittu, just tuon nyt tos naattien. Totta kai se pamahtaa sieltä suoraan esiin. Ne on aala, by the way. Avikka se TPS. Voi kyllä näki se. Kuva se. Juu menee. Sulla on mitään vittaa vika rundi. Vika rundi. Niin, mutta siis vika tältä puolta. Älä... Se menee vaan, man mode. Miksi en saa tehdä sitä mitä menee? Koska se on loppu aika. No niin, siinähän loppuu. Kyllä me saan tästä tehdä mitä me haluan, et se minun määrällä. Turha sun säästäkään, kun sä et saa tätä asetta piettyä ensi kierroksella, niin turha säästää. No voitettiin ainakin tää puoli, ja terapuoli on helpompi, joten... Kunhan se vaan toimii, kunhan... Tää napoi jo pistäudun taustaa jotain.
parempi pistoli tai kevari. Mä vastaan kevari, sitten tulee kuti kalloa ja on dead. Niin, mutta... Noin kaksi randomia lähti maalle. Thanks, Obama. Kaman tuoli aalta. Oots mennyt kaikki maan porukalla tehdä. Ovilla yks. Ovilla yks. Katon. Ikkunalla. Ei vittu! Se on sen laatikon takana. Pommin. Ikkunalla. Ja nyt tulee selkää, vittu! No, mie tottelin teitä, joten mistä se huuliset? Esimerkiksi viisi edeltävästä rundista. Niin, mitä? Mä tein sitä, mitä sä sanoit. Ai sitä et muuten varmasti tee. My fuck you, piece of shit. So mad. Omat osaa pelata, mutta ne on etkyjä. Ai, tottakai se on Peysikin, mikä se on ottamassa sinua vielä. Vittu. Ja Insane ampu Temmon. Oma ampu miut. Ai ai. No, me tiputettiin pari asetta. Mm. Ai, Insane osti. Viime rundilla. Joksilla ja Idla. Ei lähti se liikenteeseen. Ai vittu, siellä auton päällä on joku. Ekotaanko me vai? Mikä B? Päälle vaan. Näin. 30 ja... Yläpimeestä tulee auto. No mä kai saat tähän. Me katsotaan peli vähän näihin omiin. Mä sanoin, että vittu just kakkonen omien kanssa, niin... Tai kahden randomin kanssa, niin ei vittu toimi. Mitäs nyt ei oo ei näkyy ekot? No puhuu koko ajan saksaa. Tai tää yks puhuu, tää toinen on ihan hiljaa. Mutta mä en näe mitään. Miksi kaikki lähtee hakemaan, kun pommi on maassa? Tarkata yläpimeen. Vittu. Mika midissä. Mika CTPs. Älä. Pistä piilossa, me yläpimeen.
No. Ja mietin tietää, että Teemu laittoi tuohon. Ees kolme painon. Miks mä laittasin siihen? On se paremmin kuin bot. Suosittu olla. Pelisit. Mitä neuvoo? No jos mie, jos sä yrität neuvoa siinä kohtaa, kun mä oon tehnyt oman ratkaisun, niin se on vähän turha. Mä menin siihen nurkkaan istumaan sen jälkeen, kun me olin jo siinä nurkassa, ja sanoit, että me läpi mees. Vittu, vittu, pystyn liikkuu toi vätön insane shit MLG 6 kokeen tossa. Tää on tyhjä. Mä pelaan siihen eteen. Sinne, ei sinne, mä pelaan siihen tohon. Eiks tää jolla autos niin mukana toi järkkä tota vitu yläpimeet? Ikkunassa on joku. Niin on. Olisit vähän ollut nopeampi, niin mä kyllä se lähen hengissä. Nää me saa oma. Kalle tuon äskeen takai. No, puukka tappu perpeli. Hub Voldielugs. Niputtelemme. Väärä. Vittu me on paska. Tulee ikko, kaikki tulee CTPistä. Kaikki tulee CTPistä vai Väärä? Vittu kun ei nää. No! Ikko! Nolla osuma. K. Long. Tong. Mä otetaan nyt omien ränkki. Eikä tein jotain AK-ta, Teemusta alempia. Vittu ku koko ajan tulee flashia, enää mitään. No. Freimit on taas gone. Tuplani, kun on soomis. Tuplani. Vittu ku, kenellä se pommi se on? Ai se on mulla, vaikka en missä nostin sen sekkas. Jaa ja kiva ku luorit. Ei potkat sitä. Ei jätkä haukkuu minun noobiksin kohtaan, vaikka mulla puhuu aseesta luodit. Okei. Okay. Mm. Se et osunut, se olisi idea siinä. No niin, mulla on liian vähän luoteja tappamaan sitä. Niin. Sen takia sanoo sitä ja lähdet mennä sinulle nyt varsinaisesti kuulettaessa. Jaa, tulee jo yläpimeessä päällekin. Tulee. Tää on mikä tää idea, kun mä tiedän ne hakee, miksi me mehän. Mega A. Miksi me mennään B, siellä on vika vihu? Mennään A. Pommi lähti sinne. Voi vitun pelle. En mie en ymmärrä. Miksi mun pitää hoitaa tää kantaminen aina? Mä haluun tuon. En saanut, fuck. Mispristi ehmoh.
Vittu kun ei tajua mitä se selittää. Luuleeks et kaikki osaa saksaa? Burn! Ai ai ai, toi on vähän ehkä liilkä. Nyt se reporttaa sut apusive tekstsetistä. Niillä on eko vissi. Meillä oli pistoa. No, me ollaan tulos. Monta sitä teemme sun vieressä. Mä teen tän suora plani. Ai vittu! Vika on peel. Tapoin taas kolme jätkää. Sä nousit meidän tiimin kärkeen, yhdessä on se vaan valitti, että jotain paskaa huuteli siellä taas. Vaihteli Jere pelaamaan, kun on Euta, etanol, you have been reported your bad language. Auto. Mitä toi auto tekee tossa? Eipä silläkään sekin sano abusive tekstetti, se vaan sanoo. Vittu. Tää yks hoitelee meidät kaikki. Nää roteettaa niin nopeasti, kun niillä ei mitään paikkoja. Terve, mennä sulle vastuun meidän longille. Koo. Au. Voi jakka tossa selkä. Mennä B, mennä B, tulkaa. Jah. No Juman kautta se oli pulla tappo silti. Se ampui yhden burstin sasun niinku tota... Mua ja pojua päähän molemmin siinä samalla. Double whammy. Tää on niin haistelu, että huhkuu. No, mä kerenin roteittaja sinne. Siellä on yks. Win Prahuheinen Wunder! Onks tää yks toinenkin Saksasta vai mitä vittua se selittää? Onks ei puhu mitään vaan? Mitä vittua? No tää kyllä kolmas häviä, mulla puuttu käsi, mullakin saattaa pudota. 2B. Okei. Okay. Tot B. Kolmas B. Perkele. Tuo mä en nää mitään. No, hampu säkäällä myöt, jos mousti. No, totta kai. Yhtä. En tii.
taas vähän droppeja vähän. Nykyään on ees kahden arvokkaita ne Phoenixit. Niistä saa alle euro. On se rahaa. Joo, vittu. Arvasin, että katsot noin aakoita noin yhdet. Paraa, ei tippunut niinkään mulla. Ei mullakaan. Miten tuleeks takanen vai? Ei. No eikä sinun